punana luksus. Unohda nopeus. Unohda ensiluokkainen laatu. Vain mielikuvalla on väliä. Tässä mainoksessa esitetyt mielipiteet eivät välttämättä ole tagin häntä esittäneen imitaattorin, eivätkä juuri nyt äänessä olevan lahjakkaan ääninäyttelijän omia mielipiteitä. Tunnelma on tiivis täällä hiekkamyrskyn autiomaassa, josta alkaa kolmas pääkiertue. Veikö kissa kielesi? Ei. Miksi et sitten kuittailut autiosta treffikalenteristani? Tai... Sinä teet pilkkaamisesi jo liiankin helpoksi. Tukkasi näyttää kuolelta oravalta. Okei, se oli vika kerta. Nykyään kiusaan kirjanpidon Leniä. Joko postimyyntivaimosi tulilen? Siirrytäänpä radalle, jossa Slick viihdyttää yleisöä. Se on helppoa kuin Orpane ja Gary. Toivottavasti hän ei paina kaasua tuolla jalalla. Sano kaasua! Tästä ei makseta läheskään tarpeeksi. Kilpailijat, valmistautukaa! 3, 2...
Mag nousi jälleen palkintopallille.